kapiteeniluonteinen keskustelu. Me joudumme lopettamaan noin kello 19:50, eli Roosan esitelmä on 45-50 minuuttia, sitten meillä on tunti aikaa keskustella. Me lähdetään täältä 19:50. Meillä on täällä mukana myöskin tämän paikan isäntä, STIn pääsihteeri Jari Rantinen, joka joutuu lähtemään junalle, ja tämä kone on hänen käytössään, niin me siksikin lopetamme kello 19:50. Mä tässä yhteydessä kiitän siitä, että me saadaan täällä tässä tilassa kokoontua ja myöhemmin syksyllä vapaaehtoinen kolehti kerätään tälle paikalle sitten, mutta se on täysin vapaaehtoinen. Että tämmöisen ilmaisen paikan löytäminen Helsingin keskustasta on arvokas asia, ja me ollaan tästä nyt nautittu koko tämän LS-olemassaolon ajan. Et kiitos. Kertoa ja informoida tästä paikasta. Täällä on varmaan henkilöitä, jotka on aikaisemmin kovin paljon tutustunut. Joo. Hienoa, siis tämä STI voi tarjota myös tämmöisen aikan tälle kokoontumiselle. Ja sitten tuossa pöytien päissä on noita meidän syksyohjelmia. Siitä voi ottaa ja katsoa, mitä kaikkea täällä muuta syksyn aikana tapahtuu. Vestadius-seuran lisäksi teologian opiskelijoita varten erityisesti ollaan, mutta kaikkia pitää teologia kiinnostaa. Nyt on torstai, niin viikon kuluttua torstaina on melkein samaan aikaan, tai vähän aikaisemmin iltapäivä. Keskustelu kasteesta, jossa on kolmen eri kirkkokuntien tohtorin keskustelua. Ja mitä he uskoo ja mitä kaste on. Siinä on luterilainen teologi tietysti ja sitten helluntalainen teologi. Uskon, että hyvin mielenkiintoinen keskustelu. Ja sitten on meidän kuuntelta viikon kuluttua torstaina, kello 14. Sitten pöytien päissä on 6 kertaa vuodessa, tänään tuli painosta Kulmakivi-lehti, niin ne on myös siellä. Mutta hieno asia, että olette täällä. Virsikirjassa ei ole Heikki Jussila virsiä, vaikka Sionin lauluissa on paljon hänen sanoittamiaan. Ja me ei varmaan nyt suoralta kerralta Sionin matkalauluja tai Sionin lauluja. Kansa Oskari Heikki Jussila, rovasti Jussilan virsi, joka on 316, ja otetaan siitä, tämä on sävelmänä se sävelmä, mä en pysty aloittamaan, niin otetaan siitä tämmöinen hyvin, että Heikki nuoruudessa Jyväskylän aikana, ja ehkä tämä johdattaa myöskin tähän illan aiheeseen. Ensimmäinen säkeistö. Ja sen jälkeen suoraan meidän illan esitelmöitsijämme teologian maisteri Roosa Tahkola astuu aikanaan mun luennoilla, ja hän oli mun peruskurssilla, ja hän siellä esitti, että etkö voisi pitää luentosarja herätysliikkeiden opin käsityksistä, eli teologian historiasta, ja minä voin kyllä huolehtia, että sinne tulee väkeä. Ja koska opiskelijat ovat aina oikeassa nykyajan yliopistossa, niin turvauduin tähän neuvoon ja pirinkin luentosarja, ja siellä oli väkeä kivasti. Ja ne oli kyllä nämä mun muutamat sen ajan luennot, joista oli tämä herätysliikkeiden opinkäsitys luentosarja, kiitos mestarilaiset luennot, joista myöskin meidän osanottajamme Johanna Hurtti kerran kävi vierailevana, niin ne oli kyllä monella tavalla menestyksiä, että et ne jäi mieleen kyllä tässä, kun näillä loppumetreillä ollaan tässä tehtävässä, niin ne jäi mieleen monella tavalla. Et siinä oli hyvin mielenkiintoinen opiskelija-aineessa keskustelu, ja se oli todella niin kuin mielenkiintoista. Ja sitten Roosa on tehnyt prokaru-tutkielman systemaattiseen teologiaan.
Heikki Jussilasta, joka oli vanhoillislestadiolaisuuden merkittävimpiä vaikuttajia, myös SRK:n puheenjohtaja pitkään, vuosikymmeniä keskeinen vaikuttaja. Häntä on pidetty tämmöisenä liikkeen opillisena muotoilijana. Hänestä aikaisemmin oli Tiilillä aikana tehnyt, tai Pinomaan johdolla, en tiedä kenen, Tokola oli tehnyt gradun. Ja nyt Roosa sitten uusi tämän. Aiheemme on siis elämä, toiminta ja opin käsitys. Roosa on siis teologian maisteri. Hän on toiminut työssä konsulttifirmassa, mutta on tällä hetkellä vanhempain lomalla. Ja kiitämme siitä, että hän on saapunut keskellämme. Ja sitten lyhyesti Avek. Täällä on Roosan aviopuolisa Matias Tahkola. Matias on teologian kandidaatti ja yrittäjä. Hän on myöskin lukenut teologiaa. Joo, eli avataan tämä virrellä 316, ensimmäinen säkeistö, ja sitten Roosa, käymme sitten keskustelemaan. Joku joutuu aloittamaan tämä virre. Toivotaan, että mun ääni kestää koko tämän kerran ajan. Tosiaan vaatimattomasti aiheeksi on laitettu elämä, toiminta ja opin käsitys tähän 45 minuuttiin, että katsotaan, mitä mä oon ajatellut sanoa. Mutta ihan aluksi mennään ajassa vuoteen 1955 ja avataan Päivämies-lehti 27. lokakuuta. Siellä sanotaan näin. Varhain eilisaamuna 26.10. taivaan kotiin eräs Pohjolan kristillisyyden merkittävimpiä hahmoja, opettaja ja maallikkosaarnaaja Heikki Jussila, 92 vuoden patriarkaalisessa iässä. Viime kuukausien aikana aivan erityisen voimakkaasti ilmennyt vanhuuden heikkous kääntyi pari päivää sitten keuhkokuumeeksi, samalla kun tapahtui myöskin verisuonen katkeaminen. Näin sai yli 70 vuotta elävän kristillisyyden pyhässä touossa uurastanut uskollinen onnellisena laskea vaivojen maasta Herran kansan sapatin lepoon. Kun Oulun äskeisten syysseurien aikana ei sitä Jussilaa havaittu tutulla paikallaan sanankuulossa, kävivät eräät puhujaveljet häntä kotonaan tervehtimässä, tavaten hänet keinutuolistaan talvipukimiin lämpimästi pukeutuneena, lakki päässään ja villavanttuut käsissään. Kun päivä mailleen painuu, tulee illan viileät, oli sedän osuva selitys. Herra soi palvelijalleen rauhaisan ehtoohetken, aivan kuin työltään palaavalle sapattiin hankkiutumista varten. Tämän pyhään valmistautumisenkin korkean tarkoituksen ymmärsi uskova sielu. Hän pyysi saada olla taivaallisen lääkärinsä hoidossa, luokin tuokiot ja yksin hänen. Ehtoon kellot ovat nyt soineet, sunnuntain tuloa ne ovat soittaneet eräälle uskollisimmista Sionin muurin vartijoista. Heikki Jussilan ajallinen elämänkaari alkoi Haukiputaalla vuonna 1863, 17. päivä elokuuta. Jyväskylän seminaarista hän valmistui opettajaksi 1885. Hän koki voimakkaan herätyksen seminaarilaisilla ollessaan, saaden parannuksen armon iin seuroissa. Kohta tuon suuren ratkaisunsa jälkeen hänen oli uskovaisten vaatimana astuttava myöskin evankeliumin julistajan korkeaan kutsumukseen. Jo seminaarissa ollessaan hän joutui vastaamaan uskostaan viranomaistenkin edessä.
Heikki Jussilalle tuo evankeliumin työmiehen kutsumus on ollut varsinaista ammattialaa koko ajan hallitsevampi. Opettajan viroissa hän oli Kemissä ja Leppävirroilla. 1910 hän siirtyi asumaan Helsinkiin ja 21 Ouluun. Täällä hän toimi muun muassa Suomen rauhanyhdistyksen keskusyhdistyksen puheenjohtajana ja johtajäsenenä. Pääasiallisen osan elämästään hän on toiminut Jumalan valtakunnan työssä liikkuen seuroissa muun muassa Venäjällä, entisessä Pietarissa ja Vienankarlassa, kaikkialla Suomessa, myös Ruotsissa ja Pohjois-Amerikan Yhdysvalloissa. Hänen sanomansa on ollut juurevasti kiinni pyhässä Raamatussa, minkä perusteellisen tuntemuksen hän omasi. Raamatun evankeliumissa hän näki Jumalan valtakunnan merkityksen voiman. Tätä hän aina korosti kristillisyyden kokouksissa. Julistajana hän on toiminut voimaperäisesti, myöskin lukemattomiin kirjoituksiin eri julkaisuissa. Omiin kustannuksiin julkaisi hän muun muassa 3 kirjaakin nimeltään Iankaikkinen evankeliumi, Elämän ihme ja Kutsujan armo. Heikki Jussilalle oli monien hyvien avujen ja lahjojen ohessa suotu aivan erinomainen muisti. Hänen muistitietoaan on runsaasti käytetty kristillisyyden historian tutkimuksessa. Sen avulla hän saattoi neuvoa nuorempaa saarnaajapolvea näkemään evankeliumin puhtautta uhkaavat henkien virtaukset. Herran sioni Suomessa, Skandinaavian maissa ja USA:ssa tulee säilymään Heikki Jussilan siunausrikkaan elämäntyön muistoon kauaskantaville sukupolville. Seurakunnan Herraa pyydetään kiittää lahjoista, joita kristillisyydessä tarvittiin monien suurten ratkaisujen aikakaudella. Lähimpinä omaisina kaipaavat rakastettua poismennyttä 3 tytärtä Minia ja lapsenlapset perheineen. No tässä oli aika paljon puhuva teksti Heikki Jussilasta. Häneltä sanotaan, että hän on ollut yksi merkittävimmistä Pohjolan kristillisyyden vaikuttajista, hahmoista. Lisäksi hänelle annetaan tunnustusta, että hän oli uskollinen Herran palvelija, tuttavallinen setä Jussila, Sionin muurin vartija, ja tunnustusta siinäkin, että hän on juurevasti ollut kiinni pyhässä Raamatussa, ja hän on tuntenut sen perusteellisesti. Ja lisäksi hänelle antaa tunnustusta myös siitä, että monien suurten ratkaisujen aikakaudella hän on ollut uskollinen Jumalan valtakunnalle. No, niin kuin tässä äsken jo sanottiin, niin Heikki Jussila syntyi Haukiputaalla 17. elokuuta 1863 luterilaiseen perheeseen. Kodin hengellisestä ilmapiiristä voisi sanoa, että se oli ehkä herännäishenkinen ja oltiin aktiivisesti mukana kirkon toiminnassa. Heikki Jussilan isä Matti Jussila toimi paikallisseurakunnan kirkon vartijanakin. Ja hengellisyydestä ja aktiivisesta kirkossa käymisestä huolimatta tai ehkä juuri siksi eri puolilla Suomea alkaneisiin herätyksiin varauksellisesti. Lapsuudestaan Jussila kirjoittaa Kutsujan armossa, että hän osasi 5 vuoden ikäisenä jo aapisen ulkoa ja Raamatunkin oli lukenut läpi 10 ikävuoteen mennessä. Ei siis mikään ihan turha kaveri. Kosketuksen lestadiolaisuuteen Jussila sai ensi kerran kansakouluopettajansa kautta. Tämä opettaja oli nimittäin kokenut lestadiolaisen herätyksen 1880-luvun alkupuolella, kun lestadiolainen liike oli ottanut jalansijaa Haukiputaalla. 1880-luvun alussa opiskellessaan Jyväskylän opettajaseminaarissa Jussila liikkui heidperiläisten opiskelijoiden joukossa, eli evankelisten opiskelijoiden joukossa, ja saarnasikin kuulemma muutamia kertoja heidän seurassaan. No näihin samoihin aikoihin sitten 2 Jussilan nuorempaa sisarta kokivat lestadiolaisen herätyksen. Nimenomaan sitten myös Heikki Jussila kävi lestadiolaisissa seuroissa ja koki saaneensa sitten 1884 itsekin lestadiolaisen herätyksen. Ja tämä herätys muodostui hyvin tässä Kutsujan armossa Jussila kirjoittaa tästä kääntymyksestään seuraavasti. Heinäkuun 17. päivä 1884 olin Iin kirkossa, jossa saaraamaan nousi uskovainen papinkokeilas Jaakko Veijola oikeasta ja väärästä vanhurskaudesta. Hänellä oli pyhän hengen lahjat ja valo selittää väärä vanhurskaus. Saarnallaan hän kaatoi minun oman hurskauden tornini peruskivetkin. Kun hän sitten selitti oikean vanhurskauden ja sen, miten Jumala tekee jumalattoman vanhurskaaksi, niin minä käsitin, että olin ollut fariseus. Silloin menin kysymään häneltä neuvoa, ja hänellä oli taivaan valtakunnan avaimet. Silloin tapahtui yhtä haavaa se päästy taivaassa, mikä maan päälläkin tehtiin. Pääsin ulkoa sisälle Jumalan valtakuntaan. Kun sitten illalla oli uskovaisten seurat, niin tuli yleiseksi tiedoksi, että Jumalan valtakunta oli lisääntynyt 1 kansalaisella.
Järki ei sitä käsitä eikä ihmisviisaus tajua, miten sauva avaa punaisen meren ja sen jälkeen sulkee. Ja tämän tapahtuman merkiksi sitten, tai muistoksi Jussila kirjoitti, joka edelleen löytyy Sionilaulukirjasta. Ja mitä mä itse olen lukenut tämän Jussilan kirjoja, niin kyllä näillä tällä kääntymiskokemuksella oli merkittävä rooli siinä, että millä tavalla Jussila sanottaa omaa virasta ja esimerkiksi seurakunnasta. No, Jussila valmistui kansakoulun opettajaksi 1885. Ja Vilhelmi Markkanen niminen saarnaaja kutsui Jussilaa jo ennen opettajaksi valmistumistaan puhujamatkoille Leppävirralle, josta löytyi myös sitten tuleva puoliso Anna-Sofia Konttinen. He perustivat perheen Leppävirralle. Ja näiden Jussila Heikki Jussila on vanhoillislestalaisen liikkeen tunnetuimpia pappeja. Jussila teki leipätyönsä maanviljelijänä Leppävirroilla, ja tämän ohessa hän toimi muutamia hetkiä muutaman vuoden opettajana, tehtaan omistajana ja kuntapoliitikkona. Mutta tosiaan, niin kuin muistokirjoituksessakin sanotaan, niin hän itsekin koki saarnaajana toimimisen hänen tärkeimpänä elämäntyönään. Seuroja oli tiheään, koska Leppävirroista lestadiolaispitäjistä. 1910-luvulla Jussilat muutti Helsinkiin, ilmeisesti heidän aikuistuneiden lastensa perässä. Ja Jussila toimi Helsingin rauhanyhdistyksen toiminnassa ja oli mukana organisoimassa sitä. Myös näiden Jussiloiden lapset olivat aktiivisia seuratoiminnan järjestämisessä erityisesti. No, Jussilan vuosina 1897-1900 ja 1930-luvulla. Vuosisadan vaihteessa, niin sanotun suuren hajannuksen aikana, Jussila katsoi, että Suomen Sionissa tai lestadiolaisessa liikkeessä oli kolme suuntaa. Jussilan mukaan lihalliset olivat antinomisteja, uuden heräyksen edustajat lainomaista pyytystä vaativia ja viisaat keskitien kulkijoita. Itsensä hän luki viimeiseen. Vuosien 1897-1900 hajannuksen aikana lestadiolainen liike voidaan nähdä olen aika paikalleen pysähtynytkin, mutta liiketintää erityisesti lähetystyön elpymisen myötä. Vanhoilliset perustivat lähetystoimen päätoimiston ja tässä toiminnassa perustamisessa myös Jussila oli mukana. Hänen toiminta-alueekseen annettiin uuden heräyksen alueella toimiminen. Että usein johtuu nimenomaan siitä, että ne on jotenkin osoitettu näille uuden heräyksen edustajille. Saarnamatkoja Jussila teki kotimaan lisäksi Ruotsiin, Venäjälle ja Pohjois-Amerikkaan. Ja kuten tässä sanottiin olevan erinomainen muisti, rikas kerrontatapa, mielenkiintoinen kerrontatapa ja hänen raamatun ja lestadiolaisuuden historian tuntemustaan pidettiin hänen vahvuuksinaan. Häntä pidettiin rakkaana veljenä, ja hänen viitataan useissa erimielisyyttä aiheuttaneissa kysymyksissä esikuvallisena tiennäyttäjänä. Tälle ilmaus löytyy myös näissä Palolan historiakirjoissa, että hän oli esikuvallinen. Raittilan matrikkeleissa mainitaan, että Jussila toimi puhujana suurissa seuroissa 23 kertaa, ja 70 saarnaajana toimineensa vuoden aikana hän tuotti valtavan määrän kirjoitelmia, kannanottoja lestadiolaisen julkaisuissa, ja piti lukuisia hartauksia ja saarnoja. Jussila toimi myös Sionin lähetyslehden ja Lasten Sionin päätoimittajana, kirjoittain jatkuvasti kumpaankin julkaisuun. No, Heikki Jussila oli yksi 1900-luvun alun tunnetuimpia saarnaajia, lestadiolaisia, ja hänestä tuli arvostettu mies lestadiolaisten keskuudessa. Hän toimi myös useissa luottamustehtävissä toimisen jäsenenä ja johtokunnassa vuodesta 1930 lähtien ja puheenjohtajanakin vuodesta 1933 alkaen. Jussilaa voidaan pitää ensimmäisenä valtakunnallisesti tunnettuna saarnaajana, joka tuli mukaan SAK:n johtotehtäviin. Ja johtokuntaan tullessaan hän oli jo 67-vuotias, mutta toimi siitä huolimatta jo 22 vuotta SAK:ssa. Puheenjohtajana, varapuheenjohtajana ja kunniapuheenjohtajana. Loppuelämänsä 1920-luvulta alkaen Jussilat asuivat Oulussa, ja siellä Jussila, Heikki Jussila myös kuoli 26. lokakuuta 1955.
No, tämä luennon tämä niin kuin opillinen osuus perustuu aika pitkälti, niin kuin myös mun gradu, joka muutama vuosi sitten palautin, niin näihin kolmeen 1940-luvulla julkaistuun omakustanteeseen, eli iankaikkiseen evankeliumiin, elämän ihmeeseen ja kutsujan armoon lestadiolaisessa kristillisyydessä. Ja nyt muutaman sanasen sanon näistä kirjoista. Iankaikkinen evankeliumi on näistä julkaistu ensimmäisenä. Ja Jussila kuvaa sen johdantosanoissa, että kirja on tarkoitettu erityisesti koteihin, joista harvoin on tilaisuutta mennä kuulemaan sananjulistusta terveellistä oppia. Kirjan tarkoitus on kuvailla oppia hyvin tällaisella yleistajuisella tavalla Jeesuksen elämänvaiheiden ja tekojen kautta. Kirja alkaa Messias-ennustuksista ja päättyy ylösnouseen todistajiin. Eli siinä halutaan luoda tämmöinen lineaarinen jatkumo Jeesuksen elämän alusta ja sitten sen loppuun. Ja tämän elämän kaaren kuvauksen ohessa sitten sanottaa ja kertoo näitä opillisia asioita. Mielestäni kirjaa voidaan pitää perustellusti kristologisena ja tavoitteena sillä on raamattolähtöisyys. Liittäisiin ne lukuihin, joista kunkin alussa on raamatun jae, joka johdattaa käsiteltävään aiheeseen. Keskeisinä teemoina voidaan oppia. Ja koko kirjaa hallitsee tällainen voimakas jännitteen rakentaminen kahden Aadamin tekojen välille. Hyvin iso osa annetaan tämän näiden ristin tapahtumien ympärillä tapahtumien, pääsiäisen tapahtumien niin kuin kuvaamiselle hetkeltä. No, elämän ihme, julkaistu 1947, noudattaa kaikista evankeliumia. Mutta kuitenkin painopiste voi sanoa olevan hyvin erilainen. Se ei ole yhtä voimakkaasti kristologinen, eikä kirjassa ole sellaista selkeää rakennetta, vaan siinä mennään aiheesta toiseen, raamatun kohdasta toiseen. Siinä ei ole sellaista lineaarisuutta. Ja pääpaino on ihan selkeästi eklesia. Läpi elämän ihmeen valitsee voimakas jännite synnissä elävän, jumalattoman ja Jumalaa kohtaan välinpitämättömän maan. Armahdettujen Jumalalle kelpaavien uskovien ihmisten välillä. Jussi. Myös kirjan nimi viittaa iankaikkiseen elämään Jumalassa, tähän elämän ihmeen, joka on erotettu katoavasta elämästä saatanassa. Kirjassa painottuu sellainen näkökulma, että uudestaan Jumalaa ja seurakuntaa kohtaan. Kutsujan armo ja keskustelu on herättänyt kutsujan armo lestadiolaisessa kristillisyydessä 1948 poikkeaa kyllä merkittävästi perusluonteeltaan näistä kahdesta aikaisemmasta kirjasta. Kutsujan armon fokusta voidaan sinänsä ehkä pitää opillisenakin, mutta käsittely perustuu lestadiolaisuuden historian vaiheiden tarkasteluun ja niissä esiintyneisiin jossa hän kuvaa lyhyesti omaa elämänsä ja lestadiolaisuuteen kääntymistä. Hengen avulla. Jussila kuvaa, kuinka lestadiolaisuuden historiasta on kirjoitettu eri seuran hengen. Jussila kuvaa tässä kutsujan armossa, että Zielbeck on ollut pimeyden vallassa tutkimuksia tehdessään ja tahallaan saattanut lestadiuksen ja raattavan eri seuraisiksi. Tämän vuoksi hän näkee erityisen tärkeänä tehtävänään sen, että hän kirjoittaa lestadiolaisuuden historiasta, koska se antaa todenmukaisen kuvan lestadiolaisuudesta. Keskeistä Jussilan kokemuksellisessa ja subjektiivissävytteisessä kuvauksessa lestadiolaisuuden historiasta ovat lestadiolaisuuden eri osaryhmien tarkastelu. Erityisesti uusheräys saa paljon palstatilaa. No, kolmas osa kutsujan armoa käsittelee katkelmia opin kysymyksistä. Tämä osio on hyvin lyhyt ja tarkoitettu uuden heräyksen opetuksen harhaoppisuus. Osiossa kritisoidaan uuden heräyksen johtohenkilön Mikko Saarenpään teologiaa, jota on esitetty muutamaa vuotta aikaisemmin Virkkalan julkaisussa Alkulähteille lestadiolaisen uuden heräyksen synty ja luonne
erityisesti Saarna ja Mikko Saarenpään elämäntyön yhteydessä tarkasti. Jossa Stadiukseen, Raattamaahan, uuteen Luther-tutkimukseen ja tunnustuskirjoihin. Jussila viittaa myös, tai oletan, että uusin Luther-tutkimus tässä tarkoittaa Pinomaan, Alasen, Sormusen ja Saarnevaarasta. Tuosta Saarnevaarasta voi muuten todeta sen, että heillä ei Heikki Jussilan kanssa ollut kovin hyvä Jussilan kiivaana kritiikkinä Saarnevaaran Amerikan lestadiolaisuutta koskeneeseen tutkielmaan. Ja tutkielman käsittelylle on kutsujen arvossa ihan oma lukuunsa. Ihmeessä ja iankaikkisessa evankeliumissa, joiden tyyli on kuvailevaa, hengellistä, uskonkokemuksen kieltä ja osittain jopa mystiikkaa, niin kutsujen armon tyyli. Tässä yhteydessä voitaneen mainita, että Jussilalle sekä Lestadius että Raattamaa olivat auktoriteetteja, joiden kirjallisuuden tuotantoa ja molemmat olivat hänelle ensisijaisesti kuitenkin rakkaita veljiä, jotka erityisen taitavasti olivat Jussilan mukaan raamatullista oppia. Lisäksi Jussilalle auktoriteetteja tietysti siis raamattu. Ja myös se, että hän on lukenut myös paljon muita hengellisiä kirjoja, joita on julkaistu Pohjoismaiden alueella. Ja sitten esimerkiksi tällaisia teoksia kuin Johan Arntin Totisesta kristillisyydestä, josta hän sanoo, että se on sopivaa possun ruokaa, mutta siinä... Joo, kyllä. On ihan suuri. No, katsotaan kuinka monta näistä mä ehdin avata, mutta mä nostin tässä nyt hänen teologista kahden Aadamin tällaisesta niin kielikuvasta evankeliumista ja vanhurskauttamisesta seurakunnasta ja hengenvirasta. Sitten katsotaan, jääkö aikaa lain kolmannen käytölle ja sakramenteille. Tuomisesta, lunastuksesta ja lankeamisesta jäsentyy kahden Aadamin kautta. Ensinnäkin voi todeta, että luomista ei käsitellä juuri lainkaan. Ja luomisen käsittelyn vähäisyyttä voinee selittää ainakin se, että Jussilan antropologian lähtökohtana ei näytä olevan ensisijaisesti luominen paratiisissa, vaan luominen Golgatalla. Näin Jussilan mukaan ensimmäisen Aadamin jumalakuvaisuus näyttäytyy hyvin laimeana verrattuna toisen Aadamin tuomaan jumalakuvaisuuteen. Jussilalle lunastuksen tuoma luomistyö Golgatalla on paratiisi. Voidaan nähdä yhtymäkohtia tällaiseen hyvin tyypilliseen reformatoriseen traditioon ja tyypilliseen luterilaiseen näkökulmaan tarkastella Kristuksessa tapahtunutta uutta luomista alkuperäisen luomisen sijaan. Keskeisintä on kiinnittää huomio siihen, että ensimmäinen Aadam luodaan Jumalan yhteyteen. Palataan tähän termiin myöhemmin, mutta käytän sitä jo tässä Jumalan luojansa kanssa. Tästä alkuuniosta muodostuu se tila, johon ihminen tulee palauttaa syntiin lankeemuksen jälkeen. Syntiin lankeemus leimaa ensimmäisen Aadamin koko olemuksen, koska ihmisen hallintavalta vaihtuu Jumalalta saatanalle. Jussila korostaa sitä, miten täydellisesti ihminen tulee pahaksi. Hänen ei jää mitään. Toisen Aadamin lunastustyönkin täytyy tehdä koko luomakunta uudeksi ja lunastaa se saatanan hallintavallasta. Nyt sen enempää, koska mielestäni tämä Jussilan näkemys luo ratkaisevalla tavalla eroa esimerkiksi tunnustuskirjojen teologian taustalta voitavasta tai nähtävästä käsityksestä luomisesta. No sitten laki ja evankeliumi. Lähtökohtaisesti voitaneen sanoa, että Jussila noudattelee tunnustuskirjoissakin esille tulevaa lain ja evankeliumin aika jyrkkää erottelua. Mutta kuitenkin merkille pantavaa ja erityispiirre on se, että Jussila melko systemaattisen oloisesti erottelee molemmille sekä viran että sisällön. Ja se on tietääkseni, joku joka asiaa enempää tietää voi sitten puuttua, että olenko väärässä vai oikeassa, mutta poikkeavaa yleisesti lestadiolaisten maallikkosaarnaajien ajattelussa ja kertoo ehkä Jussilan toisaalta lukeneisuudesta, toisaalta teologisesta ymmärryksestä lain ja evankeliumin luonteesta teologian kokonaisratkaisun kannalta.
Tämä jako on nimittäin siitä, että lailla on virka ja sisältö ja evankeliumilla on virka ja sisältö, niin tulee useissa kohdissa. Monia erottelulla. Ei nyt ehkä sillä tavalla, että olisi kokonainen luku, jossa hän systemaattisesti tuo nämä molemmat asiat niin kuin peräkkäin esille, mutta että se voidaan niin kuin nähdä sieltä tekstin sisältä kyllä. No, Jussilan mukaan lain viran tehtävä on toimia ikään kuin peilinä, josta ihminen näkee syntisyytensä ja kelpaamattomuutensa Jumalan edessä. Toisin sanoen syyttää ihmistä tämän synnistä. Jussila, miten syntinen ihminen tulee sen osallisuuteen ja yhteyteen, siis Jumalan rakkauden? Jumalan tarvitsee vaikuttaa ihmisen synnin tunnon. Siihen välikappaleena on lain ja synnin tuntoon saattajaksi. Se valaisee kirkkaudellaan ymmärryksen, joka käsittää Jumalan vihan. Lain viran tehtävä on siis ajaa kohti Kristusta. Tämä tapahtuu synnin tunnon herättämisellä. Laki on luonteeltaan sitova ja samalla osoittaa täydellisesti. Vain täydellisesti täytetty laki voisi pelastaa ihmisen, koska laki täydellisenä itsessään vanhurskauttaa. Kuitenkin osallinen pahan pahuudesta ja synnin syntisyydestä ei voi olla. Jussilalle lain sisältö puolestaan selkeimmin ilmastuna 10. käskyssä. Siis se ilmaisee yksinkertaistettuna Jumalan tahdon. Ja ihmisen suhtautuminen lain sisältöön riippuu siitä, missä sielun tilassa ihminen on. Jos ihminen on elävässä suhteessa Jumalaan, tämä Jumalan oleminen ihmisessä vaikuttaa sen, että ihminen rakastaa lain sisältöä. Jos taas ihminen ei ole elävässä suhteessa Jumalaan, hän ei rakasta lakia ja suhtautuu siihen joko vihamielisesti tai välinpitämättömästi. No, evankeliumin viran tehtävä on olla lain viran vastapuoli. Evankeliumin viran tehtävä on antaa se, mitä lain virka vaatii. Evankeliumin virka on toisaalta Kristuksen työtä ihmiseksi inkarnoituneena Jumalan ja toisaalta tämän viran jatkuvuutta Kristuksen seurakunnassa. Evankeliumin sisältö on Kristus koko persoonassaan. Näin täydellisen vanhurskas Kristus vastaa syntien anteeksi antamuksessa lain virka lakkaa vaatimasta, sillä se on saanut sen, mitä vaatii. Uudesti syntymisessä ihminen saa eli koko evankeliumin sisällön. Tällöin myös lain sisältö tulee syntiselle Kristuksen yhteydessä rakkaaksi. Koska loppujen lopuksi sekä laki että evankeliumi sisältönsä puolesta. No, Jussilan mukaan evankeliumin virkaa hoitaa Jumalan seurakunta, jossa on synnin päästön avaimet. Seurakunnassa on hengen virka, jonka tärkein tehtävä on julistaa syntejä anteeksi ja hoitaa Jumalan armotaloutta. Koska Jussilan mukaan Kristus itse asuu jokaisessa uskovassa, Jumalan seurakunnassa on läsnä myös evankeliumin sisältö. Työtä Jumalan välineinä, niin Jussilan mukaan ne ovat hyviä ja edistävät ihmisten pelastusta. Mutta jos taas odotusta. Ja Jussila mainitsee, ensinnäkin lain väärä on pelastuksen tavoittelu lain teoilla. Ja tästä hyvänä esimerkkinä Jussilalle oli uusheräys. Toinen väärä mukaan lupasi tehdä mitä tahansa evankeliumin jälkeen. Ja kolmas väärä oli lain alle ahdistuminen, vaikka turvana olisi Kristus. Tätä edustivat, joilla oli Jussilan mukaan vaikea olla laittamatta lakia uskovan vaatimukseksi. Nyt päästään siihen osioon, joka oli minusta kaikista vaikeinta tiivistää lyhyeksi ja selkeäksi. Toivottavasti siinä onnistun. Mielestäni tätä kristologiaa ja vanhurskauttamista voi tietyllä tavalla pitää Jussilan teologian helmenä ja teosten helmenä. Ja lienee syytä siinä, että hän oli kokenut lestadiolaisen herätyksen ja kääntymiskokemuksen hyvin voimakkaasti, että hän myös hyvin väkevällä tavalla kuvaa syntisen vanhurskauttamista. Mutta se ei ole vain tällaista uskonkokemuksen kieltä, vaan kyllä sieltä löytyy ihan upeaa teologiaa ja on kyllä edellyttänyt teologisen kirjallisuuden lukemista ja myös omaksumista.
Vanhurskauttamisen tulkinta-avain on kristologia. Sitä, miten jokainen yksityiskohta Jeesuksen elämässä on tarkoitettu ja niiden täyttämiseen. Jussilan kristologian ja vanhurskauttamisopin suhteessa on yhtymäkohtia esimerkiksi vanha kirkon inkarnaatio vanhurskauttamisoppi. Inkarnaatiossa on Jumala syntyy pojassaan ihmisyyteen ja ottaa Jussilan sanoin kaikkein suurimman syntisen muodon ja luopuu oikeudestaan olla Jumalan muotoinen. Tästä tapahtumasta alkaa Kristuksen pelastustyö nousemukseen. Inkarnaatiossa yhdistyy iankaikkinen Jumala ja kuolemaan sidottu ihminen, ja Jussila kuvaa, ja nyt tulee lainaus, koko niiden rangaistus laskettiin Jumalan karitsan päälle. Hänet oli lain kirouksen kautta synnin tulvaan ja helvetin vaivaan upotettu. Kristuksen syntyy Jussilan mukaan Getsemanen puutarhassa, jota hän kuvaa todella yksityiskohtaisesti. Ja siellä kolminaisuuden kaikki persoonat sovittamisesta saatanan kanssa. Tätäkin Jussila kuvaa näiden Mutta miten tämä liittyy vanhurskauttamisoppiin ja miksi kristologia on vanhurskauttamisoppiin asemassa? Se selviää esimerkiksi tästä seuraavasta lainauksesta. Ihmisluonto yhdistettynä jumaluuden luonnon osallisuuteen ja yhteyteen tulee osalliseksi Jumalan enempi, on suurempi ensimmäistä aarremia. Hän, joka on tietotuus ja elämä, on uusi ja elävä tie isän luo. Hän liittää meidät vanhurskautensa osallisuuteen. Jussilan mukaan siis kaikki vanhurskauttamiseen liittyvä tapahtuu. Kristuksen persoonan kautta on luotu ihminen, hänessä on annettu lupaus pelastuksesta. Persoona inkarnoituu ihmisyydessä, alkaa ja päättää sovitus ja lunastus. Ihminen voi tulla vanhurskaaksi siten, että ihminen ja pystyvät salatulla tavalla uudesti syntymisessä. No siinä, missä luterilaisittain usein korostetaan vain Kristuksen tekoa vanhurskauttamisen perustana, niin että ei vain Kristuksen tekoa taivaallisessa tuomioistuimessa, vaan sekä Kristuksen työ että persoona ovat vanhurskauttamisen perusta ja vaikuttavat. Kun ihminen yhdistyy uudesti syntymässä Kristuksen kanssa, ja nyt tätä kutsutaan tässä esitelmässä ja muuta, ihminen saa omakseen Kristuksen persoonan osallisuudessa myös sen työn, jonka Kristus on tehnyt. Näin on oman, ja Kristus antaa kantaakseen Kristukselle vain syntisyytensä, koska ihmisellä ei Jussilan mielestä ole hänelle muuta annettavaa. Tätä kohta. Uskolla yksin vastaanotetaan Kristus vanhurskaudeksi sekä persoonansa että töittensä ja molempain luontoinsa puolesta. Yksin Kristuksessa on vanhurskautemme syy, joka tekee syntisen Jumalan edessä vanhurskaaksi. Jussila käsittelee vanhurskauttamisoppia kristologisesti myös armon ja lahjan käsitteiden kautta. Tämä on hyvin tyypillinen luterilainen tapa myös jäsentää tätä ajatusta ja osoittaa jälleen, että Jussila on lukenut jotain teologista kirjallisuutta. Vanhurskauttava usko on sekä armoa että lahjaa, siis Jussilan mielestä. Armoa on saada syntinsä anteeksi Kristuksen työn perusteella, ja lahjaa puolestaan se, että uskova saa sydämensä koko Kristuksen persoonassaan omakseen mystisellä tavalla. Kristus armona peittää työllään ihmiskunnan synnit ja pahat teot, ja on pelastuksen objektiivinen perusta työ syntien anteeksi antamiseksi ja vihan pois ottamiseksi ja näiden tähden luvattava syntien anteeksi antamus ihmiselle. Uudistaa ihmisen ja antaa kaikki jumalalliset lahjansa uskovalle Jumalan yhteydessä. Kristus on itse se lahja, jonka uskova saa uskossaan omistaa. Tämä lainaus. Uudesta elämästä osalliseksi tullakseen ihminen tarvitsee sekä armon että lahjan, jotka ovat yhden ihmisen, Jeesuksen Kristuksen armossa tulleet monien osaksi. Armo poistaa synnit, sillä Herra Jeesus on niiden rangaistuksen kärsinyt,
ne kantanut ja pois ottanut. Lahja taas tuo kaiken Kristuksen ansion meidän omaksemme, aivan kuin me itse olisimme sen ansainneet. Se tuo meille Isän antamana lahjana Jeesuksen Kristuksen, jonka kaudeksi, pyhitykseksi ja lunastukseksi. Tästä muuten hyvin huomaa myös, että miten se käyttää Raamattua. Että ei aina niin, että ja tässä ja tässä Raamatun kohdassa on nyt argumentit tähän, vaan tällä tavalla selvästi loppuosa suoraan Raamatusta. No, ihminen voi uudestisyntyä Jussilan mukaan vain siinä seurakunnassa, jossa hoidetaan hengen virkaa, eli jossa on uudestisyntyneitä ihmisiä. Uudistissyntymisen välineitä ovat lainvirka, evankeliumivirka ja usko, jolla vastaanotetaan Kristus. Uudistissyntyminen on kuin luonnollinen syntymä, jossa seurakuntaäiti eli saaraäiti synnyttää uusia Jumalan lapsia. Ihmisille tämä uudistissyntyminen näyttäytyy siinä, että hän kuulee äänellisen synninpäästön, jossa hän ottaa lahjaksi saamallaan uskolla vastaan Kristuksen armona ja lahjana. Samalla hän saa myös pyhän hengen eli Kristuksen hengen. Jussila kuvaa, miten ihmisen silmät avautuvat, uskon silmät avautuvat näkemään sellaista, mitä inhimillinen ymmärrys ja mieli eivät näe, kun hän yhdistyy Kristuksen kanssa uskossa ja heistä syntyy uusi luomus. Taas lainaus. Kun Lestadius oli päässyt syntisenä uskomaan synnit anteeksi ja omistamaan niin ei itselleen kuvaa, eli jonkun muotoa, kumartaakseen ja palvelakseen sitä. Hänelle kirkasti pyhä henki, että kristityssäkin Kristuksen omasta ja Jumalan täydellisyys ruumiillisena, ja että te olette hänessä täydelliset. Ja tämä lainaus osoittaa hyvin toisaalta sen, että hän näki Lestadiuksen hyvin voimakkaasti tämän oikean opin sanoittajana ja jatkumona esimerkiksi itseensä, että tämä sama oppi on säilynyt hänenkin saakka, hänen päivinsä saakka. Ja toisaalta sitten sen, että vanhurskaassa ihmisessä reaalisesti asuu Jussilan mukaan itse Jumala. Itseänä Kristuksen ja ihmisen välillä niin ottaa Kristuksen omasta ja antaa sitä uskovalle. Jumalan yhteydessä ihminen tulee tietyllä tavalla täydelliseen. Se, miksi Jussila puhuu niin sydämeen käyvästi tästä vanhurskaudesta, johtunee hänen henkilökohtaisesta kääntymiskokemuksestaan. Yhteenvedon omainen nyt tästä edellä sanotusta, jotta voin sitten väittää sitä, mitä seuraavassa diassa väitän. No, tässä gradussani, jonka muutama vuosi sitten tämän maallikkosaarnaa ja Jussilan vanhurskauttamiskäsityksestä tehdä jonkun. Ja päädyin hyvin semmoisella varovaisella asenteella siihen, että voi yhdistyi tietyllä tavalla siihen kuvaan, että hänellä on tämmöistä hengellistä uskonkokemuksen kun varmasti moni malli. Mutta mä nyt esitän tämän siitä huolimatta. Voitte sitten kritisoida tätä vapaasti. Eli edellä sanotun perusteella on minun mielestäni selkeää ja selvää näiden lähteiden valossa, että Jussilan vanhurskauttamisoppi ei ole ainoastaan forensinen, eli objektiivinen, siis sitä, että ihmisen ulkopuolella taivaallisessa tuomioistuimessa ihmiselle luetaan hyväksi Kristuksen teot. Siis se ei ole pelkästään tätä. Vaan Jussilan mukaan vanhurskauttamissa on myös niin sanotusti reaalinen aspekti, tämmöinen subjektiivinen aspekti. Ja tässä kaaviossa mä oon kuvannut näiden suhdetta sillä tavalla, että täällä ylimpänä on tämä unio, eli se mystinen yhtymys Kristuksen ja uskovan kesken, joka on vanhurskauttamisen perusta ja ydin. Ja unioista seuraa kaksi asiaa, jotka eivät ole riippuvaisia toisistaan, mutta ovat riippuvaisia tästä uniosta. Eli vanhurskaaksi lukeminen, jota voidaan pitää forensisena aspektina,
ja pyhitys, jota voidaan tietyllä tavalla pitää efektiivisenä aspektina. Ja nyt kun sanon, että nämä ei liity toisiinsa, niin se tarkoittaa sitä, että tuota pyhitystä esimerkiksi ei lueta niin kuin vanhurskauttamisen perusteeksi, mutta se on, jos pyhitystä ei tapahdu, niin voidaan ajatella, että ihminen ei ole elävässä uskossa. Eli ei voi olla ainoastaan uudesti syntymistä niin, että luetaan vanhurskaaksi, vaan Jussilan mielestä ne teot kuuluu niin automaattisesti siihen vanhurskauttamiseen, että ne on niin kuin elimellinen osa sitä, että onko ihminen niin kuin uskomassa vai ei. No, nykyisen vanhurskauttamisen keskustelun valossa tällainen ajatus vanhurskauttamisesta on tietyllä tavalla hyvin mielenkiintoinen, koska julkaisuissa ja saarnoissa korostetaan aika selkeästi tällaista melanktonilaista forenssista vanhurskauttamisopin mallia, jossa Kristuksen työ luetaan ihmisen hyväksi. Mutta tämä oli tällainen sivuhuomautus nyt tähän varsinaiseen esitelmään, josta voidaan keskustella sitten keskustelussa. Mä hyppään tässä välissä lain kolmannen käytön yli, koska palataan siihen, jos on aika. Mennään tähän seurakuntaan. No, Jussilan mukaan seurakunnan keskeisiä tuntomerkkejä on 4, joista kaikki nämä 4 tuntomerkkiä osoittaa sitä, että Jussilalle seurakunta on ensisijaisesti pelastusyhteisö, joka on suuntautunut transcendenttiseen. Seurakunnan tehtävä on toisaalta julistaa jumalattomille parannusta ja toisaalta auttaa jo uskossa olevia pysymään uskomassa. Ja tässä merkityksessä niin kuin vanhurskauttamisopin näkökulmasta seurakunta on väline. Mutta kuten tuollakin viimeisenä alimpana lukee, seurakunta on esimapua taivaallisesta, niin se tarkoittaa, että seurakunnalla on tietynlainen itseisarvo myös. Se jollain tavalla välittää sitä, mitä jo taivaassa tai sitten taivaassakin on. Eli sekä väline että itseisarvo. No, ensimmäinen tuntomerkki on se, että Kristus on seurakunnan pää ja hallitsija. Ja se kertoo sen, että mikä asema seurakunnalla on suhteessa Kristukseen. Kristus on lunastuksellaan lunastanut seurakunnan hallitusvaltansa alle ja tehnyt itsestään sen kuninkaan. Oli tällainen kommentti iankaikkisessa evankeliumissa tai teksti, että niin kuin Saara on vanhan testamentin seurakunnan esikuva, niin on luona. Toisaalta sen, että minkälainen asenne sillä seurakunnalla pitäisi olla. Sen pitäisi olla sen, että me olemme ristin juurella. Meidän jossa kuvataan, että Marialle enkeli sanoi, että sinun sielusi läpi on käyvä miekka. Niin tällainen asenne pitäisi seurakunnalla olla suhteessa Kristukseen. Ja sitten toisaalta toi, että lestadolaisuudessahan tämä kielikuva Saara äidistä on aika vakiintunut. Niin Jussa ehdottaa, että se olisikin Maria äiti. Mikä meidän nykylestadolaisuutta tuntevien korvaa voi kuulostaa siltä, että jopa katoliselta höpötykseltä, että Jussilla on tämmöinen Maria-korostus. Ja se siinä kappaleessa, josta mä oon ottanut tämän, niin se hyvin selkeällä tavalla niin kuin sanoo, että Maria on se, joka on Uuden testamentin seurakunnan esikuva ja selittää sitä. Tai muutaman sivun. No sitten toi toinen tuntomerkki on se, että jäsenillä on taivaallinen koti-ikävä. Seurakunta on Jumalan perhe, jolla on koti. Seurakunnan virka on Jussilan mukaan seurakunnan konstitutiivinen tekijä, mutta se on siitä kohdallinen. Ja neljäntenä Jussila usein kuvaa sitä, että seurakunnan jäsenet toisiinsa. Parhaimmillaan seurakunta on rakkauden yhteisö. No, hengen virasta elämän ihmeessä Jussila sanoo, että se on virka, joka on herättänyt helvetin pääruhtinaan ja sen palvelijoiden vihan katkeruuden, kun sen kautta niin lukematoin paljous on kuolleita eläväksi tehty ja saatettu taivaaseen. Hengen virkaopin taustalla on nähdäkseni Jussilan teologiassa 2 prinsiippiä perustellasta piirtä. Unio ja melkisedekiläinen pappeus. Kristuksen seurakunta koostuu Kristuksen yhteydessä elävistä uskovista. Uskovista on efektiivistä Jumalan sanaa siksi,
että uskova on uskossa reaalisesti yhdistynyt Kristus Jumalaan. Uniossa Kristus ja uskova ovat kuin yksi persoona, ja tämän perusteella voidaan sanoa, että on Kristuksen puhetta, ja siksi vaikuttava. Kristus uniossa uskova on osallinen Kristuksen ja uskovien pappeus ja kuninkuus perustuvatkin Kristuksen ylimmäispapilliseen virkaan, melkiseedekiläiseen pappeuteen ja kuninkuuteen. Uskovallisia pappeja ja seurakunta on pappisvaltakunta. Seurakunnassa hengen viran tehtävä on Jussilan sanoin ottaa Kristuksen omasta ja ilmoittaa hänen vanhurskauttaan. Tällä valtuutuksella uskova ihminen voi julistaa synninpäästön, joka vaikuttaa epäuskoisessa uskon julistetun sanan kautta. Jatkumo on Jussilan mukaan säilynyt katkeamattomana alkuseurakunnan ja ajassa, jossa Jussila eli, johon hän viittaa. Tämä on Jussilalle hyvin selvä asia. Ja Jussilalle on myös hyvin selvää se, että vain hengen viran kautta voi uudesti syntyä ja saada pelastuskelto. Alleviivaavakin sävy tätä asiaa kohtaan näkyy näissä kaikissa kirjoissa. Ja johtunee pitkälti esimerkiksi siitä, että Jussila toimi SRK:n lähettämänä uuden herran seuraisi parannusta. Ja lisäksi Jussilalla oli oma henkilökohtainen kokemus nimenomaan tällaisesta hengen viran kautta saanutusta synninpäästöstä lestadiolaisessa seurakunnassa. Missään kohdassa ei problematisoida. Kun Raamattu kutsuu sen vanhurskauden, joka uskosta on ihmisen äänellä puhuvaksi vanhurskaudeksi, joka kuullaan ihmisen suusta, niin jokaisen epäuskoisen mieli nousee sitä vastaan ja kysyen, eikö muulla tavalla Jumala vanhurskauta? Miksi niin kysytään? Minkä tähden ei iloita Jumalan säädännöstä, että Jumalalle on kelvannut asettaa vanhurskauden korkea tie ja laskea se niin likelle ja matalalle kuin hänen lapsensa ovat? Niissä hän on säätänyt sovituksen viran, ja sen tähden on niiden päälle ylennyksen tilaan korotettu kunnian Herra pyhän henkensä puhaltanut. Vanhurskauttavan sanan on siis taivaan valtakunnan suuri kuningas antanut sisältä huoneestansa julistettavaksi. Jumalan sana, joka on kaikkivaltias voimassa, avaa taivaan ja siirtää kuolleen eläväksi tehtynä synnistä vanhurskauteen. Hyvin selkeästi sanottu. No, Jussilan teologiaa voidaan kutsua perustellusti eksklusiiviseksi. Ja kuten äsken toi esille, niin Jussilan mukaan pelastus on tässä ajassa sidottu lestadiolaiseen kristillisyyteen. Mielestäni voidaan niin sanoa, että mikäli Jussilan kirjaa lukee niin sanotusti seurakuntaopin näkökulmasta, voi saada kuvan, että Jussila on jättänyt jälkipolvilleen perinnöksi argumentit eksklusiivisuuden ja hengenvirkaopin puolesta. Mutta jos taas lukee Jussilan kirjoja vanhurskauttamisopin näkökulmasta, niin löytää ehkä hieman erilaisen puolen seurakuntaopistakin. Mielestäni nimittäin Jussila avaa auki sitä, että hengen virassakaan ei ole kysymys ihmisestä itsestään, ja että varaa tällaiseen ihmisten tai sen seurakunnan korottamiseen ei tietyllä tavalla ole, vaan kaikki ja kaikessa on kysymys Kristuksesta. Tässä on tietenkin jälleen yksi keskusteluaihe kontrastina nykyisille VL-opetuksille. Paljonko mulla on vielä aikaa? Saisi esittää loppuun tämän sen verran mielenkiintoinen. Mennään sitten sakramenteihin. No, käsittelen lopuksi vielä hyvin lyhyesti siis sakramenttiteologiaa. Ja ensinnäkin on todettava, että Jussila ei tee poikkeusta tässä lestadiolaisessa opin sanottamisessa siinä, että hän puhuu kasteista hyvin vähän. Vain muutamia mainintoja elämän ihmeissä, yksi luku ja muutama yksittäinen muu kohta, ja iankaikkisessa evankeliumissakin vain muutamia mainintoja. Elämän ihmeen kastetta käsittelevässä tekstissä Jussila haluaa ottaa kantaa tiettyihin kasteteologian kysymyksiin. Näitä on todeta, ettei kristillisyyden opetus poikkea kirkon tunnustuksesta, toisena tuomita aikuiskaste, ja kolmantena ennen kastetta siis. Jussila ottaa yllättävänkin voimakkaasti kantaa uudelleenkastamiseen, eli aikuiskasteeseen, tuomiten sen kovasanaisesti.
Syy, miksi Jussila ottaa kirjoissaan voimakkaasti kantaa juuri helluntailiikkeen opetukseen uudelleen kastamisesta, saattaa liittyä narvalaisuuden suhteeseen helluntailiikkeeseen. Tämä on täysin tällaista spekulaatiota. Narvalaisuuden haara kumpulalaisuus liittyy Suomen helluntaiherätyksen alkuhistorian väljesti, ja Jussila kritisoi kutsujan arvossa narvalaisuutta voimakkaasti yhteyksissä vapaakirkollisiin liikkeisiin. Mutta tähän en mene sen enempää, koska en tiedä tästä asiasta sen enempää, ja myöskään aika ei riitä. Mutta joka tapauksessa Jussilan suhtautuminen kiteytyy tähän lainaukseen, jota ei ole nyt tuo. Ja muut kasteen kertojen lahkot ovat maassamme vaikuttamassa ja yksinkertaisten sydämiä viettelemässä. Niin lienee kohtuullista kirjoittaa siitä muutama sana. Sanoin niitä lahkoksi, sillä ne ovat uuden kasteen kautta julkisesti eronneet kirkon yhteydestä. No, Jussila korostaa samalla sitä, mitä edelleenkin vanhurslesterilaisessa liikkeessä korostetaan. Kirkon yhteydessä pysyminen on tärkeää ja sitä, että lesterilainen opetus on todellisen luterilaisen tunnustuksen ytimessä. Oikeastaan Jussilan teksteistä saa kuvan, että lesterilaisuus on tosi luterilaisuutta. Tätä lukemani lainauksen jälkeen sanoo, että meitä on parjattu kauan lahkolaisiksi, kuten arkkipiispa Johansson aikanansa teki. Vaikka emme ole missään kohti kirkon tunnustuksesta luopuneet, emmekä sen sakramenttien käytännöstä poikenneet. Tekstikohta pitää sisällä seurakuntaoppiin. Hänen ajattelussaan pilkotaan varsin pietistinen, jopa ehkä radikaalipietistinenkin suhtautuminen kirkon ja tosiuskovien suhteeseen. Lesterilaisuus edustaa tosi kirkkoa luterilaisen kirkon sisällä. Tästähän myös Jussilalla itsellään oli omakohtainen kokemus, nimittäin hänen vanhempansa ja hän itsekin nuorempana oli aktiivinen kirkon toiminnassa, mutta kokee olevansa uudesti syntynyt vasta lesterilaisen kääntymyksen jälkeen. On mahdollista siten, että kaikki aika kovasti sanottu. Eli Jussilan kielipeli on tässä asiassa varsin samankaltainen kuin nykylesterilainen julistuskin. Hän ei sano, että ihminen, joka tunnustaa olevansa, ei samaista sinänsä näitä käsitteeseen tai asioita hän haluaa ottaa kantaa kasteeseen liittyen tämän lapsen usko. Hänen mukaansa lapsella on pelastava usko sikiämisestään alkaen. Siitä Jussila toteaa. Mutta onko lapsilla usko? Se kysymys on ollut kauan tutkinnon alaisena. Tämän yhteydessä ei ole tilaa siihen laveammin kajota. Jokainen olemme lapsena olleet Jumalan lapsia ja siunatuita, ei synnyttömyydemme tähden, vaan Kristuksen lunastuksen perusteella, joka on lapseksi siinnyt ja syntynyt ja sen kautta sovittanut meidän synnillisen sikiämisemme ja syntymämme. Ja tämän jälkeen Jussila vetoaa sitten Raamatun kohtiin, jossa Jeesuksen luo tuoda lapsia ja jossa Johannes tunnistaa Jeesuksen jo kohdussa ollessaan Maria. Jussila kirjoittaa, että jos sanan ja hengen voima ja vaikutus ulottuu sitten jo syntyneisiin. Että mikä on se teille Jussilan mukaan. Jussilalle kaste on Herran merkittävä, kunnioitettava asia. Jussila opettaa, että kaste ei anna uskoa, joten se ei myöskään päinvastoin hän ihmettelee, että mitä auttoi, että olimme luterilaisen kirkon jäseniä ja konteksti selviää, että hän. Lisäksi Jussila toteaa, että pelastumiseen ei auta sen enempää uudesti kastaminenkaan. Toisaalta kasteen väheksyminen, hylkääminen ja ylenkatsominenkin on Jussilan mukaan hirveä rikos ja kauhea synti. Mutta mikä on kasteen merkitys? Tähän en osaa sanoa vastausta näiden lähteenä olevien kirjojen perusteella. Mutta ehkä ainoan tulkinta-avaimen antaa seuraava lainaus. Sillä se vesi, jolla kasvaa sanan tähden, joka sen kanssa majesti
ja Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen tähden, johon meitä kastettiin, oli se armon ja elämän vesi, jonka voima ja vaikutus on asettajan ja säätäjän persoonan korkeudessa, ei kenenkään mielipiteen mukainen. Ja se usko, johon meitä kastettiin, oli puhtaan Jumalan sanan ja apostolisen uskontunnustuksen oikealle Raamatun opin mukaiselle perustukselle rakennettu. Jos olisimme siinä uskossa, opissa ja tunnustuksessa pysyneet puhtaalla omalla tunnolla, mikä on se kasteen itsenäinen merkitys? Tai hieman enemmän, mutta sekään ei ole niin kuin kaste-sana varsinaisessa mielessä armon väline Jussilan teologiassa. Ehtoollinen Jussilalle Herran kansalle annettua esimakua taivaallisen hääjuhlan ehtoollisesta, josta hän sanoi ihan kaikissa evankeliumissa, oi kuinka kallis leipä ja viini sinne lahjaksi annetaan ja kuinka suureen ehtoolliseen kunniassa kerran siirretään valittu lauma neljästä maan tuulesta. Siellä ei ole pettäjä enää pöydässä, eikä hänen oma onnettomuutensa raskauta ehtoollisjoukon sydämiä. Ehtoolliselle kutsuu. Ihanaa päivää, joka kerran mustalle morsiamelle koittaa, ja jolloin se likeinen yhteys tulee täytäntöön, joka nyt uskossa mulla on. Ehtoolliseen merkitys näyttänee olevan Jussilalle ensisijaisesti Jumalan lasten yhteys. Uskossa sakramentillisella tavalla, niin kuin Jussila muutaman kerran sanoi. No, yhteenvetona tästä sakramenttiteologian lyhyestä katsauksesta olkoon tämä elämän ihmeessä oleva lainaus. Viekää rakkaani lapsia uskon, rukouksen, sanan ja sakramenttien siunauksen kautta Jeesuksen luo. Ja tässä oli nyt, voidaan siirtyä mun puolesta keskusteluosioon. Kiitän lämpimästi. Tämä oli systemaatikon hyvä kokonaisvaltainen esitys. Mä avaan keskustelun kommentteja, kysymyksiä. Siellä on Aleksilla ensimmäinen puhe. No kerro siitä lain kolmannesta. No sitä samaa, mä olisin tuossa. Ja toi. No, pystytkö sanomaan kahdessa minuutissa lyhyesti, miten hän opetti lain kolmannesta? No tämä ei varmaan kahta minuuttia kyllä pidempään kestäkään. Nimittäin No siis kuten aikaisemmin toin esille, tähän liittyy se, että uudesti syntymisessä seuraa tämän lain viran lakkaaminen. Ja uniossa, tässä Kristuksen ja uskovan mystisessä yhdistymisessä, uskova saa Kristuksen laintäyttäjän statuksen. Näin ollen siis voidaan sanoa, että se täytetyn lain sisältö on uniossa uskovan sydämessä. Ja tällä perusteella Jumala ei enää vaadi lain täyttämistä vanhurskauttamisen perustana. Tämä siis tällaisena teologisena taustana siihen, mitä Jussila sitten sanoo. Eli uskova on laista vapahdettu. Ja Jussilan mukaan sitten seuraa se, että ihminen alkaa rakastaa lain sisältöä, koska se on rakkaudellista ja Jumalan mielen mukaista. Jussilan mukaan lain sisällön rakastaminen näkyy konkreettisesti ihmisen elämässä, rakkauden töinä ja Jeesuksen askelten seuraamisena. No, mikäli Jussilan käsitystä rakkauden töistä ja Jeesuksen seuraamisesta verrataan eräässä Lutherin teologian yleisesityksessä käytettyyn määritelmään lain kolmannesta käytöstä, niin huomataan sellainen lievä ristiriita sen Jussilan sanottamisen, joka on siis se, että lain kolmas käytöstä. Ja sitten tämän itse sen